Taas mä oon täällä suomalaisella vanhainkodilla. Tossa on, mikä tossa näkyy, toi piltinki, niin se on semmonen hoitokoti. En tiedä, zoomaako tää niin lähelle, mut se nimi on Mauno Kaihlakoti. Mä oon tässä parkkilotilla katsellut, kun siellä on suomalaisia hoitajia, sairaanhoitajia. Onnistasko? Tuolla on se kotitalo tuolla takana, se on niinku semmonen puolhoito, ja toi on sitten täyshoito semmoisille potilaille, jotka on melkein sängyssä. Ja tämä talo tässä, niin tää on semmoinen, missä saa olla omillaan. Pitää olla 60 vuotta täyttänyt, että niinku voi hakea sinne asuntoa. Joo, onkohan tossa mun seuraava koti? En tiedä, täytyy katsoa. Siellä kyllä aina välillä tulee noita. Tossa tuli taas joku, onkohan toi joku nurssi, kun tuli töihin. En tiedä. Näyttää, että täällä varmaan vaihtuu vuorot. En tiedä, miten ne vuorot menee, mutta... Joo, mä nyt lähden tästä. Täytyy laittaa toi ilmastointi päälle, täällä on niin kuuma. Pistetään se tonne kylmälle ja ilmastointi päälle. Lähteä tästä. Niin, mihinkä mä oon menossa? Mun täytyy aloittaa se toinen homma tässä jo. Se autotalli ruveta sieltä purkamaan tota saitinkia. Sinne on tilattu saitinki, mutta se kestää 7-10 päivään tulla. Tuolla on muuten kans parkkipaikkoja tuo takana, mutta se on liian kaukana, jos menee tänne piltinkiin, missä mä äsken just kävin tässä piltinkissä. Siellä on muuten asuntoja tuo toisellakin puolella. Ettei tässä pihan puolella, missä on tää liikenne, tai liikenne, mutta tää enempi piha, että siellä on rauhallisempi siellä toisella puolella, siellä ei ole kuin mettää tai semmoista. Joo, tämä tässä. Tää on kaikki tuommoista hoitokotia, että se täyshoitokoti, mikä se on. Semmonen. Ei tässä mitään. Tossa on, niin kuin näette tuolla, Suomi Eestimaja. Siinä lukee Suomi Eestimaja. Nyt mä oon tässä toisten tukkona, mutta ei se haittaa. Ei se haittaa mitään. Tuolla on muuten sorsalampi. Tuossa on semmonen pieni lammikko tuossa välissä. Siellä on aina paljon sorsia. Ei se näy tästä. Se on tuo vähän tuossa just alempana tuossa. Semmonen vesilammikko pieni. Joo. Ei täällä sit mitään muuta oo. Se mun seuraava homma muuten, se on tossa, kun menee tästä tonne eteenpäin ja mennään niin, tossa noin melkein näkyy se paikka, se autotalli, kun mä tein viimeksi, mikä nyt on valmis. Ei mun tarvi sinne mennä. Mulla on tikkaat siellä, mutta mä otan ne sit, kun mä menen sinne toiseen hommaan ja rupeen siellä tekemään, niin kun se on tossa lähellä. Kattokaa valkovuokkoja. Paljon valkovuokkoja. Mun pitää mennä kattoo, voinko mä ajaa pihaa leikata ruohoa. Se oli niin märkä ja mutasta vielä. Ja eilenkin satoi, etten mä saanut sitä ajettua. Sitä takapihaa, etupihaa mä kyllä onnistuin. Joo, lähdetään katsomaan.